USA:ssa aborttiriitely ottaa jälleen uusia kierroksia, koska siellä tuli korkeimmasta oikeudesta päätös, joka kumoaa Roe versus Wade-nimisen ennakkopäätöksen vuodelta 1973. Tästä oli jo aiemmin vuotanut dokumentteja julkisuuteen, joten tätä päätöstä osattiin odottaa. No, säästän teidät nyt pitkästyttäviltä yksityiskohdilta ja hyppään suoraan johtopäätöksiin. Tämän tuoreimman korkeimman oikeuden tuomion myötä jatkossa osavaltiot USA:ssa päättävät itsenäisesti siitä, mitä ne säätävät aborttioikeudesta. Onko abortti laillinen ja jos on, millä edellytyksin? Osa kansalaisista USA:ssa on tyrmistynyt. Nimittäin tämä tarkoittaa 10 osavaltiossa ennakkotietojen mukaan sitä, että abortti kielletään kokonaan, ja 22 osavaltiossa sitä, että oikeutta aborttiin rajoitetaan merkittävästi. Tämän seuraukset tuntuvat etenkin 10 miljoonille köyhille naisille, joilla ei ole varaa shoppailla osavaltion, jossa abortti on laillista. Toisin sanoen, luvassa on kaikenlaisia tee-se-itse-abortteja, hämärillä kujilla operoivia puoskareita ja kelvottomiin olosuhteisiin syntyviä vahinkolapsia. Toiset taas sanovat, että demokratia ja vapaus lisääntyy. Nimittäin jatkossa, olipa aborttilainsäädäntö sitten ihan mitä tahansa, sillä on jokaisessa osavaltiossa kansalaistensa tuki. Niin ei tähän saakka ole ollut. Tämä koko vyyhdin perimmäinen syy on USA:n perustuslain tulkinnassa. No, tulkinnoista voi tietenkin aina kiistellä, mutta mitä ilmeisimminkin on niin, että tämä tuorein tulkinta on oikeudellisessa mielessä vähintäänkin kohtuullisesti perusteltu. Sen sijaan Roe versus Wade vuodelta 1973, joka takasi lain turvin aborttioikeuden jokaisessa osavaltiossa, oli jopa nyt jo kuolleen demokraattituomarin Ruth Bader Ginsburgin mielestä heikkoa tekoa. Hän toki kannatti laajaa aborttioikeutta, mutta toivoi, että juridinen oikeuspäätös, johon tämä laki lopulta nojaa, olisi ollut huomattavasti vankempaa tekoa. Hän nimittäin osasi arvata, että tällainen saattaa olla edessä. Nyt USA:ssa kuitenkin on valtava kansalaisliikehdintä sen puolesta, että korkeimman oikeuden ei olisi pitänyt kumota tuota Roe versus Wadea vuodelta 1973. Syynä tietenkin katastrofaaliset seuraukset miljoonille naisille. Toisaalta jotkut sanovat myös, että suurin osa amerikkalaisista kannattaa aborttioikeutta. Se on totta. Pew Researchin mukaan 61% amerikkalaisista on sitä mieltä, että abortin tulee olla suurimmassa osassa tapauksia laillinen. Ja 37% on sitä mieltä, että sen tulee olla suurimmassa osassa laiton. Aborttioikeudella siis on laaja kansalaisten tuki. Oikeuden tuomioista ei kuitenkaan järjestetä kansanäänestyksiä. Kansalaisten tahdon toteuttaminen on lainsäätäjän tehtävä, mutta oikeudessa tuomioiden tulee perustua juridiikkaan. Sanoipa kansa ihan mitä tahansa. Joskus tämä sinänsä erittäin hyvä periaate tuottaa oikeustajun kannalta röyhkeästi vääränlaisia lopputulemia. Suomessa esimerkiksi on tapaus, jossa mies maksaa ei-biologisesta, siis toisen miehen lapsesta, elatusmaksuja tämän lapsen 18-vuotispäivään saakka. Syy on tekninen kömmähdys oikeuteen tehdyssä valituksessa. Jokainen ymmärtää, kuinka käsittämättömän epäoikeudenmukaisen kohtelun kohteeksi tämä elatusmaksuja maksava mies joutuu, mutta samaan aikaan se on näyttöä siitä, että korkein oikeus tässä tapauksessa noudatti tinkimättömästi lakia. Ja vaikka tässä nimenomaisessa tapauksessa lopputulos onkin pöyristyttävän epäoikeudenmukainen, niin tämä yleinen periaate on kansalaisten erittäin vahva suoja. Sen takia, jos vaatii, että USA:n korkeimman oikeuden olisi seurausten vuoksi pitänyt olla kumoamatta tuota Roe versus Wadea vuodelta 1973, tulee samalla vaatineeksi, että oikeuden tuomioita pitäisi jakaa poliittisin perustein. Niinpä tästä kysymyksestä voi päätyä kummalliseen kaksijakoiseen lopputulemaan. Voi kannattaa naisten aborttioikeutta täysillä,
mutta olla samaan aikaan sitä mieltä, että USA:n korkein oikeus toimi tismalleen oikein. Muu olisi nimittäin tuomiovallan luovuttamista kansalaisten huutokuorolle.